Allan Kardekin opin ystävät. Hyviä uutisia Allan Kardekin opin ystävät ry:n kirjamyynnistä. Kun tilaat nettikirjakaupastamme osoitteessa www.allankardek.fi kirjoja vähintään 20 € arvosta, saat kirjat kotiisi ilman postimaksua. Kampanja alkaa 10. päivä marraskuuta ja päättyy 30. päivä marraskuuta 2023. Tartu tilaisuuteen ja mene kirjakauppaamme osoitteessa www.allankardek.fi klikkaamalla etusivun painiketta. Kampanja koskee kaikkia saatavissa olevia kirjojamme, jotka tilaat www.allankardek.fi nettikirjakaupastamme, kunhan tilauksen kokonaishinta on vähintään 20 €. Esimerkiksi Henkien kirjan normaali postitushinta on 6,90 €, joten tässä tapauksessa kampanja-alennus on noin 25%. Allan Kardekin opin ystävät.